Ja sieltä meidän juomakäisärät tulee. Mikä meno? Aivan. Aivan. Niin, eli mulle, Violalle ja Nellalle. Ääntä mitä vittu. Kuulitko sen repla? Mut onhan se sulle ihan ok. Olette kumiskin yhdessä. Joo, totta kai. Ei. Me vaan. Mistä mun repla on? Ei mitään, kiitos. Mitä sä sanoit niille? Mitä sä sanoit niille? Uskosin sua. No mitä sanoit? Kerron totuuden. Sehän meni vähän fyysiseksi kuin homma. Mikä se on? Vähän niinku selfie-keppi. Tai tässä tapauksessa selfie-heppi. Valkuvakin. Ne tulee ketkä tulee, laita sinne WhatsAppiin se viesti. No okei. Okay. No. Joku, ei, se on ihan vittu vahva, en mä voi tolleen reagoida. Mitä me oltaiskaan tehty ilman sua? No mietitäänpäs. Istuis, että istu f***n s***na. Joo, Nella puhuu kytille järkeä, me tullaan orkkari. Orkkari. Okei, Ymmärsin. Sä voit puhua meille ihan mistä vaan. Eiks niin? Joo. Mitä sä naurat siinä? Mä en kyllä enää tiedä mihin uskoon. Vielä olisi pari kysymystä jäljellä. Niin, että ootteko Severin kanssa yhdessä? Ja vaan mietin tuossa. Ei, Severin. Benjamin. Tämä meni kaiken tavalla ihan päin. Isma valitti, että niille oli tullut ilmanvaihtoa pitkin jonkun verran. Aikamoiset käryt. Kyllä se pystyy leikkaamaan. Kiitos. Mutta oli vasta ekat naurut tänään. Tai toka. Ysinällä yksi, kuva kaksi. Toinen. Jaakko miettii, että käydään filmejä läpi. Täällä oltiin joutu aika monta. Aika monta. Mitäkö me selitään? Joo. Mennään vielä. Täällä oltiin juotu jonkin verran alkoholia. Paljon sä oot juotu? Täällä oltiin juotu jonkun verran alkoholia. Mutta eihän sisällä oo poltettu mitään. Ai miten niin? Minä vaan, kun tuo Ismo tuolla valitti, että ilmanvaihtoa pitkin oli tullut aikamoiset käryt. Ihan. No jo vain. Voi voi, se oli minä. Se oli ihan hyvä. Olisiko tää versio? Onks väärin, jos mä haluun kiittää sitä valjastelijaa? Itsensä valjastajaa. Mikä mua vaivaa tänään oikeesti? Mä en tosiaan tiedä. Et kai vaan saa mennyt vilattelemaan. Miks sä sanoit? Et kai vaan. Et kai vaan saa mennyt vilattelemaan. Siis joo, todella... Sori. Olkaa hyvä. Siis mitä? Mitä siis? No mut onneksi kaiken ton jälkeen mä täysin lopettaa. Et sä oot mitään lopettanut, kun sä rauhoituin. Tunteethan siinä kuumeni, niin menihän se fyysiseksi. Mut sit halusin vähän pehmentää tilannetta. Sorry.
Siis halusin antaa hyvän kuvan, niin sanoin, että me mentiin sen jälkeen selät pesemään tonne saa. Mutta halusin antaa hyvän kuvan, niin sit sanoin, että mentiin pesää selät. Pitäisikö tässä sitten onnitella koulun parhaimman näköistä paria? Aisa. Mikki kuvas, mennään vielä alustaan. Mikrofoni kylässä. Sä lähdet tuolla. Minne? Alas. Okei, sä lähdet nyt juu. Vauva. Toisekseen sun bide loppu nyt. Mä polta. Mitä vittu? Oho, kiitos. Mikä reppa on? Se veri ei jaksaisi yrittää. Mä kuulin, että multa olisi puhuttu sen meidän riidan jälkeen, mutta ei. Mitä jos sä menisit etsiä sitä? Mä sanoin äsken Severi. Mitä sanoit? Kiitos, mennään vielä. Ota mä syömään. Okei. Oh god. Oh god. Mihin te muuten katoista Noankaan ennen kaikkea tätä kaalosta? Lähti hakemaan Jerryltä suoraan. Tää talsmanin rouva on aiemminkin jahtanut harmiin poliiseille. Et mä mietin vaan, että varoitan. Mistä tarkalleen ottaa tää valotus? Toista on tullut valotus. No, tää on ehkä vähän noloa, mutta mä taisin täräyttää sellaiset savet tuonne pönttöön, ettei kanaa. Manninen, mikä kestää? Manninen kuoli. Okei. Manninen, hei! WC-tilat on eristettävä. Se oli tarvi! WC-tilat eristettävä. Oliks noin?